Täällä sitten taas mennään Pohjois-Norjassa lohijahdissa. Keli melko harmaa, mutta eipä tuo haittaa. Muutama hyppy ollaan nähty. Siellä ei ole mitään tullut. Mutta viime vuonnakin piti yksi video kuvata, mutta ei sit tullut mitään, kun se meni näin. Ja sit se meni niinku näin. Ja koskimelojat täällä keskellä jänkkää puuhaa. Ei, kyllä mä tästä veneilystä tykkään. Kuultiin, että täällä on ihan vitu hyvä vetää pitkin Lappiin. Nyt me ollaan vedetty tätä nyt sitten muutaman kilsa täällä mettässä. On tää raskasta. Tossa on hyvän näköinen toi puuli tossa alhaalla. Ja sit se meni aika pitkälti näin. Vittu! Kala! Ota se tästä! Siellä on bäkkärit loppu, kaikki siimat loppu. Se on varmaan kiiviä. Tänä vuonna homma muuttuu. Se repi kovasti. Niin kuin naamasta näkyy, niin ollaan Jänkällä, eli Lohijoella, jossain pohjoisessa Norjassa, pikkujoki. Eilen kalasteltiin ilta, ei tullut mitään vielä. Yksi iso kala oli kiinni. Onks tänään tulossa kala? Tänään reppi kovasti. Ei lähde. Tulee? Tulee, tänään tulee. Se on pinturipäivä. Pinturipäivä tänään. Joo, täällä on kala kiinni. Äkkiä. Siellä on sashimia tuloillaan. Omia. Eikö se ole ihan normaalia? No. Kyllä tää on lohi. Voi olla. Ei oo kyttyrää. No, mitkä on lohimiehen fiilikset? Ihan hyvä. Monta päivää sitä haettiin? 7. Ei oo paha. Ihan normaali. Tuukka, nyt otetaan punaviintä. Keli on melko kolkka. Täällä on joku 5 astetta lämmintä. Kalaa näkyy pikkasen silloin tällöin, niin mieli pysyy oikein lämpimänä. Itselläni ei mitään. Blankko de nada. Onpa. Tukkee! Mä oon lohikala. Toinen elämä, toinen lohikala. Kyllä, se lohi on. Kyllä. Nyt lähtee päästä vaan. Hei henkana. Ja sitten kyllä! Kyllä tän vois tulla teillä. Ota se mun haavi siitä. Ota se mun haavi.
Tää on ihan hyvä kala. Tule. Siihen asti, että katulita. Pikkujengat otti. Kyllä me tää ruuaksi otetaan kans. Varo, varo, varo. Yes. Yes. Aha, tää hyvä koko. Juu! Hyvä kala. Siis mitä se turvalle? Paksu kuin mikä. Mitä se turvalle on? Antoi kunnon rallitkin vielä. Antoi ihan karme. Tuli mikä työvoitto. Viime vuonna 7 kalaa kiinni, 0 ylös. Tänään se muuttui. Tässä nähdään Pukkelaksin ihanuus. Kaveri hakannut naamaa tonne Pukkelaksporttiin. Muutenkin. No tää on itse asiassa hyvässä kunnossa, mutta toi toinen mikä saatiin, niin aika ikävän näköisiä kavereita. Perkeleen Putin. Spesiaalia vähän. Ai yes. Jahas. Tehtiin pieni siirtymä, sellainen 3,5 tunnin siirtymä sellaiselle pienelle lohijoelle. Vettä on todella niukasti ja kalaakin todella niukasti, eli lohen kalastusta parhaimmillaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Vittu! Woohoo! Yes! Sieltä se lohi taas kairattiin. Kunnon hyvä työvoitto. Oli tossa vähän ylempänä yksi kiinni ja tippu, mutta sit lähdin tiputtelemaan tänne alaspäin. Ja tossa on niinku varmaan 20 senttiä vettä. 20-30 senttiä vettä. Ja ihan todella matala ränni. Näin siinä hyppäs kala ja älys shrimp kiinni. Badaboo. Todella nätti, kirkas kala. Täällä on ollut sen verran haastava vuosi, ettei päästiin takas jatkamaan. Vaikka olisi sashimia tehnyt mieli maistaa, mutta tollasesta pikkulirusta, tossa on 20 senttiä vettä. Et kyllä ne vaan siellä viihtyy. Viihtyy muuten myös ukkokin.
on tosiaan 3. tällainen pikkujoki kyseessä. Pohjois-Norjassa jossain päin täällä ja vesi on vähissä täälläkin. Jonkun verran kalaa kyllä joessa, että katsotaan kuin käy. Tosi hieno paikka, en ole aikaisemmin ollut. Looking good. Katsotaan. Tossa nyt jonkunnäköinen lohipuuli. Pitkä matka tänne ainakin, saatana. No kyllä siellä ainakin kala on. Just hyppäs yksi kala. Eli game on. Kannattaa haikkailla. Siellä kalat saattaa olla tällaisessa paikassa niinku ihan puskaa alla. Vaikea kalastaa tälleen kovalla tuulella, mutta suottaa narahtaa karmea porsas kiinni sieltä. Parvi siihen nousi ja pääsi heittää pinturia niille. 2 kertaa kävi. Silleen oikein vesipatsas nousi, mutta ei jäänyt kiinni. Nyt hiljeni puuli aika huomattavasti, että tällaisessa tilanteessa ei auta muu kuin ryhtyä kahvin keittoon sitten, että kahve tulille ja kalja auki. Melkoisen pitkä päivä takana taas, niin kuin naamasta saattaa näkyä. Heitin koko päivän pinturiin. Ja ei oikeastaan, ihan muutama tälli tuli koko päivän aikana, mitään ei ylös. Eli nyt on pakko tehdä ratkaisu ja siirtyä uppoperhoon. Ei auta. Kalja auki, uppoperho. Hyvä, kohta tulee. Niin, olin tossa äsken kalassa puulilla ja vittu, ei näy nyt sitä mökkiä enää, mutta alkoi vittu ampua kohti. Ampu 6 kertaa, saatana. Ollaan käsiaseella. Jep, sellaista täällä. Voi vittu. Huhhuh. Ai, loppu vähän kalastus lyhyen. Joo, tosiaan kalastelin siihen rauhassa pikalaskuun ennen kuin ajattelin just lähteä nukkumaan. Siinä on sellaisia pikkumökkejä siinä vieressä, joen vieressä, ehkä joku 100 metrin päässä. Yhtäkkiä kuului ihan kauhea pamahdus ja sit mä että mitä helvettiä kävi. Katon sinne vasemmalle, niin se jätkä seisoo silleen leveässä haara-asennossa ja mun mielestä niinku, siinä oli aika sumusta, että niinku osoitti mua aseella. Ja haulikko ei pamahda 5 kertaa tai 6 kertaa. Veikkaan, että se ampui mua kohti käsiaseella siinä ja painoin siihen penkkaan perusmunat turpeeseen ja ryömin siihen repulle ja otin kamat siitä nopea ja lähdin juokseen helvettiin. Nyt mulla on teltta tässä 400 metrin päässä siitä sekopäästä, että aika mielenkiintoista, mutta tuskinpa ne tänne tulee. En tiedä mikä sillä oli, että ei ollut mikään privapätkä eikä mitään, niin voi vittu. Huhhuh. Jahas, se oli sellainen yö Norjan pikkulohioilla. Oli melkoisen tiukat paikat Ekmanin pojalla. En vieläkään tiedä, että minkä takia se alkoi ammuskelemaan meikää kohti. Ja ei ollut millään tavalla mikään privapuuli, ei ollut ihan yleinen puuli. Ja oli aika jännä yö siinä mennä nukkumaan, kun jokainen rasahdus niin oli ihan pommivarma, että se tulee sieltä taas se äijä. Ei tullut, onneksi oli sen verran väsynyt, että nukahti aika nopeasti. Ja
nyt ajelin kylille ja nyt pääsin kenttiin takas ja soitin poliisit ja poliisit on ilmeisesti menossa siellä käymään ja itse tästä nyt teen pikku siirtymän, en enää ainakaan tänä vuonna siihen samalle puolille mene ihmettelemään, että onko se hullu siellä vielä, mutta eli nyt mennään haastamaan vikapäivä, käydään ottaa lohi pois Marko Lukko ja Nimi-lehteen. Hyvällä fiiliksellä, ei mitään hätää. Taas painetaan. Pitkä päivä ollut. Katoin, että nyt on tullut 20 000 askelta ja ollaan puolivälissä, eli käännyin jokivarressa takaisin päin. Yksi kala oli kiinni, yksi titti. Ja hyvin haasteellista. Kelikin on melko masentava, mut voin sanoa, että ei Ekmanin poikaa vituttele. Tätä vartenhan täällä ollaan. Kyllä naatti. Kohta tulee kala. Yeah. On hyvä kala kiinni. Nyt on todella hyvä kala kiinni. Hei! Oh. Sinne meni. Yes! Se repi kovasti! Sieltä se lohi vaan tuli. 81 senttiä eli jalkaluokan kala. Ja jumalauta sitä on haettu. Tänään on varmaan kävellyt joku 15 kilsaa ja eilen mua ammuttiin ja täällä sataa vettä kaatamalla ja täällä on 3 astetta lämmintä, mutta sieltä se tuli. On tää taas kiva homma. Tietää taas miksi tätä tekee. Oli hieno kala, kirkas kala. Nyt varmaan kalastelen tässä vielä tunnin tai puolitoista ja saadaan jättää aamukalastukset väliin, koska nyt on aika loppuukka. Fiilis 10/10. Se repii kovasti.